Moi! Olemme tänään Kouvolan asuntomessuilla katsomassa Lukkan terassilasitusjärjestelmiä. Asuntomessut järjestettiin ensimmäisen kerran vuonna 1970. Ja tänä vuonna Kouvolan asuntomessuilla Virkkulan kylässä Lukkan urakoi 25 lasiterassia. Kattolasitusta tehtiin 700 neliömetriä ja liukulasituksia yli 500 neliömetriä. Lähdetään katsomaan tarkemmin, miltä tuotteet näyttävät. Kattolasitus toteutettiin liimapuurungon päälle. Kattoprofiilina käytettiin Lukkanin valokattolistaa. Profiili on 45 milliä leveä. Lasi uppoaa profiiliin noin 13 milliä per puoli. Lista ruuvataan puurakenteeseen kiinni, jolloin lasit puristuvat tiivisteen väliin. Lopputuloksena on siisti ja huoltovapaa lasikatto. Varsinainen lasi on tuotu noin 30 milliä puurakenteen yli, jolloin kaikki sadevesi ohjautuu suoraan vesikouruun. Katsotaan seuraavaksi tarkemmin Aava-terassilasitusta ja sen toimintaa. Aava-terassilasitus kehitettiin vuonna 2018 vastaamaan entistä suurempien liukulasiluukkujen kysyntää. Tuotteella on CE-merkki. Yhden liukulasiluukun leveys voi olla jopa 1540 milliä ja korkeus 2800 milliä. Tuotteessa käytetään 4 millin, 6 millin tai 8 millin turvalasia. Tutustutaan nyt tarkemmin tuotteen muotoiluun. Järjestelmässä kiinnitettiin huomiota pyöreään moderniin muotoiluun. Pyöreä muotoilu lisää myös profiilin jäykkyyttä. Vaakaprofiili uppoaa pystyprofiilin sisään. Liitos viimeistellään erikoisvalmisteisella ruuvilla. Lasitustiiviste kulkee profiilin sisässä. Julkisivusta on nähtävillä vain lasi ja alumiini. Upottamalla alakisko lattiarakenteisiin poistetaan liikuntaesteet. Erikoismatala alakisko soveltuu käytettäväksi sisätiloihin. Profiili on vain 15 milliä korkea. Säätökisko soveltuu käytettäväksi ylä- tai alakiskona riippuen käyttötarkoituksesta. Profiilin kita on 50 milliä kertaa 50 milliä. Järjestelmään on saatavilla myös sisä- tai ulkopuolinen lukitus. Sisäpuolinen lukitus on hyvin yksinkertainen ja helppo. Ulkopuolinen lukitus toteutetaan abloilukolla ja se voidaan tarvittaessa myös sarjoittaa. Lukkoprofiilissa on erillinen teleskooppiosa, jolla lasitus saadaan asemoitua hyvin seinärakenteeseen. Jos seinärakenne on vino, teleskooppi korjaa sen. Profiilit voidaan maalata hyvin erityyppisiin sävyihin. Käyttämällä erityyppisiä sävylaseja saadaan monipuolisia lasitusratkaisuja. Lukkan lasitusjärjestelmät valmistetaan Lahdessa ja se on kotimainen avainlipputuote. Tuoteperheeseen kuuluu liukulasit, alumiiniset lasikatot, kääntyvät pystypuitteettomat terassilasitukset, alumiiniovet, lasikaiteet, kiinteät lasitukset sekä laaja joukko muita yleisprofiileita. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Jos kiinnostuit tuotteistamme ja haluat lisätietoa, ota rohkeasti yhteyttä.